Uskottelin mun parhaalle kaverille, että syö mun aamupaskat. Jankkasin ja puhuin siitä niin kauan, että se oikeesti usko. Oli kyllä aika shokissa, mutta vielä enemmän oli kun kuuli, että olin vaan kusettanut. Lol. Tai olisin vaan siis kuset juonut. Siis se oli enemmän shokissa siitä, että sitä kusetettiin. Joo, et mitä sä kehtaat kusettaa? Et sä oikeesti syönyt nyt paskaa. Sä syöt sun paskaa, mitä sä kusetat? Niin, tähän. Olis tossa niinku, mikä järkeä? Ei tossa mitään järkeä. Miten sä saat syötettyä tollasen valheen jollekin? Ei mitenkään. Et sä meet vaan, että äijä mä syön mun paskat. No ethän syö. Syön. Ja sit jos teet sä syönyt jotain suklaata, jos sillä hampaita. Niin, paskan. Syön kärpäsi Silleen muutenkin. Ihan hauskaa, että on mennyt läpi. En tiedä mitä kaveri on kelannut sit. Mutta on mun mielestä silleen low-key hauska pränkki pienellä tähtäimellä. Sä koitat selittää sun friendille jotain niin vitun absurdia asiaa ja kattoo vaan meneekö se läpi. Että onko joku silleen oikeesti? Oliks Miley Cyrus ja Biden oikeesti siellä?